päivä. 19. päivä tammikuuta ja kuulette Adolfista. 10 päivää ei ole pakkasten takia käyty missään. Nyt käydään vain lenkillä. Adolfia pääsee tietysti juoksuta. Niin ja samalla katsoo miten täällä on jäniksi. Että nyt on perjantai-päivä, että maanantaina pitäisi lauhtua tuki. Nytkin on joku 16 tästä tapakasta liian kylmä kuulla. Ja kuulo sitten tuossa jalassa. Katsotaanpa sitä sitten, kunhan pysäyksissä, niin 9. päivä käyttiin, niin se silloin oli suojan puolella, niin se pikkusen repasi, pikku haava tuli, aivan semmonen pintahaava, että mistä on karva pois, niin mulla on laittanut siihen sitten, putsannut sitä. Oho! Maku ei pääsekään, kun se on turvavissa ja satana on jäniksen jälkeä tässä näin. No niin, pistetäänpä Adolfin juoksemaan, käyhän täällä Antintien päässä. Katsotaan samalla, että miten tässä on jäniksen jälkeen. Tässä on aivan helvetisti. Seuraavan kerran, kun me tulee varmaan tähän mettään. No aivan helvetisti jälkeen, mutta se ei ole nyt satanut monen päivän lunta. Tässä on monen päivän jäljet. Samalla kato, mihin tässä hirveen jälkeäkin näkyy. Ainakin tuossa on aivan helvetisti syönyt tätä pajua tästä. Samalla katso, että mihin tämä tie on aukastu, mihin pääsi. Jaa, se alkoi tortua. No, Adolfi on juossut jo 4,8 kilometriä. Nyt löysä sinä kunkin vähän sen jalotteelle. Kuukin on aika innos. Ja melttaava keskenään. Jompikumpi alkaa haistelee, niin molemmat haistelee sen paikan ja sitten molemmat vielä merkkaa sen. Tuosta näyttää olevan pakkasta, että voimme juoksuttaa tässä näin, mutta ei mettele, ei lähdetä tämmöisellä pakkasella. Joo, mä otin koirat kiinni, kun tässä on kaurin jälki. Tuonnekö sen sun mennä? No mitä useampi sitten? Tuossa on kato huhala, niin aivet, ja siinä on käynyt syömässä. Anna mennä. On ulettu yli joku 10 ja 14,2 tuli Adolfille.